感じで。Picasso no però. Sitten tuo 7-luokka, siellä nähtiin hieno taistelu, jonka voittoon sitten loppujen lopuksi ajoi Tuukka Hallia! Älä rikko. Ja kakkoseksi Aleksi Röyhkiö! Ja luokassa 7 kolmanneksi tänään Samuli Pokela. Se oli hieno taistelu. Sitten mennään nelivetosiin ja kolmanneksi nelikoissa tänään Samuli Pokela. Ja kakkoseksi Aleksi Röyhkiö. Ja nelivetoisten nopein Tuukka Hallia! Näisi Tuukka siihen keskelle ja Samuli ja Hallu siihen vierelle. Annetaan kunnon aplodit vielä nelikoille, hei! Kiitoksia mun puolesta.